Moi. Tänään puhutaan Marinin valtiolla maksattamista ruokamenoista. Aika hyvä kompo tällä Marinilla, kun sajaa kansalle veronkorotuksia, eli kunnallisveron progressiivisuutta, mutta itselle ja perheelleen hän suo lain ylittämiä, täysin perusteettomia, verottomia korvauksia. Jorma Uotinen totesi varmaan tähän, että onpa törkeää. Marinin näistä aamiaisostoksista ja kylmistä ruuista uutisoinnissa, niin siinä on hauskinta mun mielestä ollut se, että valtioneuvoston kanslia on todennut, että ostoja ei voi julkaista, koska kysymys on Marinin yksityisyyden suojaan kuuluvista asioista, eli näistä ostoksista. Toivottavasti kaikki tajuaa, että julkisista varoista, niin niistä ei voi maksaa kuin vain julkisia menoja. Ei mitään yksityisiä menoja. Semmoisia, joita ei voida kaikille kansalle avata. Asiakirjoja voidaan määritellä salaisiksi. Kuitti ei ole mun mielestä asiakirja. Niin kauan kun ne on lainsäädännössä määritellyn mukaisesti salaiseksi määriteltävissä olevia asiakirjoja. Niin asiakirjoja voidaan, mutta kuitti ei ole mun mielestä asiakirja. Ja tästähän on ihan hetki sitten julkaistua aineistoa, eli nämä Tytti Yliviikarin kauneudenhoitomenot. Ihan vastaavalla tavalla. Julkisia menoja, jotka oli vaan avattava ja koko kansalle paljastettava. Tätä Marinin asiaa koskee laki valtioneuvoston jäsenille maksettavista palkkioista ja korvauksista. Siellä 6 pykälässä on todettu se, mitä lehdistöstäkin on saanut lukea, että pääministerillä on asunto valtion talossa ja se, jonka kunnossapito, lämmitys ja valaistus sekä sisustus kustannetaan ja tarpeellinen henkilökunta maksetaan valtionvaroista. Näin siellä on todettu. Ja ei kyllä varmaan kukaan voi parhaallakaan mielikuvituksella tulkita, että jokin näistä voisi käsittää ruokamenoja. Siis että kunnossapito tai lämmitys, tai valaistus, tai sisustus, tai tarpeellinen henkilökunta, se voi sisältää ruokamenoja. Et kyllä tässä on lavealla pensselillä haettu tätä tulkintaa. Mun mielestä yksityisyyden suoja, jolla tätä valtioneuvoston kanslia on tätä kuittien salaamista perustellut, niin tämä on paniikinomainen ja epätoivoinen heitto medialle, joka näitä kuitteja edellytti. Muuten mä en tätä asiaa voi ymmärtää. Tämä valtioneuvoston kanslia siis heitti, että näitä ruokaostoksia, niin niitä ei voi paljastaa, koska menot kuuluu yksityisyyden suojan piiriin. Sen lisäksi valtioneuvoston kanslia heitti, että kuittien paljastaminen aiheuttaa turvallisuusuhkaa. Ja ei tätä turvallisuusuhkaa voi ajatella muuten kuin, että se aiheuttaa Marinille itselleen turvallisuusuhkaa. Näin. Tähän turvallisuuteen liittyen
tätä haluttiin avata, niin paljastettiin, että jo viime keväänä on päätetty, että nämä Marinin ruokaostokset ne suoritetaan jostakin yhdestä yksittäisestä kaupasta. Ja jos ajatellaan, että Mari menee joka ilta tai päivä samaan kauppaan tekemään ruokaostoksia, niin toki se on munkin mielestä turvallisuusuhka. Mun mielestä turvallisuusuhka on niin kuin tosi kekseliäs heitto, mutta siinä on vaan ihan yksi pikku juttu, jota tämä heittäjä ei todennäköisesti ole tullut ajatelleeksi. On nimittäin, mun mielestä on tosi vaikea kuvitella, että Marin itse kipittäisi tänne yhteen ainoaan kauppaan ruokaostoksille. Nappasi siitä ovenpielestä ostoskoriin ja keräisi ostokset siihen koriin ja meni sitten sinne kaupan kassalle ja iskisi ne tavarat, ostokset siihen liukuhihnalle ja sanoisi kassa neidille hei ja maksaisi ostoksensa ja sanoisi näkemiä ja lähtisi. Tätähän se turvallisuusuhka tarkoittaisi, että jos käy samassa kaupassa, niin silloin se aiheuttaa turvallisuusuhkaan, kun Marin itse siellä käy tekemässä ne ostokset. Näin päivittäin tai ainakin tosi useasti kävisi siellä. Että hänet voisi niin kuin kansa ajatella, että hänet pystyy pongaamaan sieltä samasta kaupasta. Näin. Ja silloin tästä kaupassa käynnistä voisi aiheutua turvallisuusuhka, eli niiden kuittien paljastamisesta, että niistä kuitista selviäisi, että Marin käy joka päivä siellä samassa kaupassa tai ainakin tosi useasti siellä samassa kaupassa ostoksilla. Muutenhan tätä turvallisuusuhkaa näiden kuittien paljastamisen kieltämisellä niin ei voi ymmärtää. Näin. Mutta mun mielestä tämä ei voi olla näin, että Marin itse käy kaupassa. Kertokaa, jos olette nähnyt hänet siellä kaupassa itse käymässä. Ja sen takia tämä heitto turvallisuusuhkasta on ihan puppua. Siis vain tämä henkilökohtainen kaupassa käynti voi aiheuttaa turvallisuusuhan. Näin, eikä se, että jos, mitä mä pidän todennäköisempänä, että siellä kaupan myyjä kerää ne Marinin ostokset ja antaa ne jollekin kuljetettavaksi, joka vie ne sinne pääministerin asunnolle kesärantaan ja niin tällöin ei ole kysymys turvallisuusuhkasta, vaan ja mutta sit siinä tilanteessa jos näin tapahtuu että joku ne kerää, niin silloinhan on ainoastaan kysymys mahdollisuus siihen yksityisyyden suojaan, että se pystytään näiden kuittien salaamisella pitämään. Nimittäin jos Marin itse menee sinne kauppaan ja tekee ne ostokset, niin siellähän ne muut asiakkaat näkee ne Marinin ostokset ja sitä kautta se yksityisyyden suoja ei säily. Voidaan vaikka ajatella, että jos hän menee, kun hän asuu tässä ihan voi sanoa lähes naapurustossa, niin että me satuttaisiin samaan aikaan sinne kauppaan. Hän tekisi ostoksensa ja sitten satuttaisiin siinä kassalla peräkkäin ole, niin minähän näkisin ne hänen ostoksensa siinä liukuhihnalla, että
ja sitä kautta pystyisi vähän ynnäämään, että mitä siellä perheessä syödään aamupalaksi. Näin. Sitten kun mä näitä videoita teen, niin mä voisin tulla kotiin ja tehdä videon tästä. Että törmäsin muuten pääministeri tuolla kaupassa ja hänellä oli siinä liukuhihnalla sitä tätä ja tota. Ja kertoisin ne tässä videolla ja julkaisisin sen sitten täällä somessa. Niin se yksityisyyden suoja ei säily, jos hän ei itse, jos hän itse käy kaupassa, mutta toisaalta se on se ainoa edellytys, että tulee turvallisuusuhka, että hän itse käy siellä kaupassa. Näin. Ja yksityisyyden suojahan, että jos ajatellaan, että mä julkaisin videon näistä kauppaostoksista, niin se ei mene yksityisyyden suojan puolelle mun mielestä, koska sillä tarkoittaa, että saatetaan jotain yksittäistä ihmistä koskeva tieto kaiken kansan saataville ja siitä kaiken kansan saataville saattamisesta niin aiheutuisi tälle, jonka tietoja kaiken kansan saataville saatetaan, niin aiheutuisi tälle ihmiselle vahinkoa, kärsimystä tai sitten halveksuntaa. Et se on se edellytys, että yksityisyyden suojaa loukataan. Ja mun on vaikea kuvitella, että ostosten paljastamisessa, jonkun henkilön ostosten paljastamisessa olisi kysymys tämmöisestä, joka aiheuttaa sille vahinkoa, kärsimystä tai halveksuntaa. Näin, koska kaikkihan me ruokaa kaupasta ostamme. Sitten näiden Marinin ruokaostoksista näistä vaadittujen kuittien yhteydessä niin on puhuttu siitä, että valtioneuvoston kanslia on antanut Marinin ymmärtää, että hän voi syöttää perhettä valtion piikkiin. Mutta sitä mä tässä vaan mietin, että kun on kysymys korkeakoulutetusta henkilöstä, niin on pikkusen vaikea uskoa, että Marin voisi ajatella, kun joku hänelle näin sanoo, että hän oikeasti voi syöttää perhettä valtion varoin. Kun laissa kuitenkin todetaan, siellä ei ole pienintäkään vihjausta siitä, että näin voisi tehdä. Mä tarkoitan tässä tällä sitä, että korkeasti koulutettu henkilö kyllä itse selvittää tämmöiset merkittävät itseensä liittyvät asiat, josta vielä voi olla seurauksena sitten merkittävää mainehaittaa. Että löytyykö tästä maasta toista semmoista henkilöä, joka ei selvittä sitä, mihin hänen niin kuin omat oikeudet perustuu. Että luottaisi vaan sokeasti toisen kertomaan tässä tapauksessa tähän valtioneuvoston kansliaan. Sitä mun on hirvittävän vaikea uskoa. Tietäähän Marin itse niin kuin tasan tarkkaan siitä, että mihin matkoihin hän voi käyttää virka-autoa, miten hänelle maksetaan päiväraha, eli miten jotenkin hänen pitää niitä laskuttaa, ihan niin kuin kaikkien muidenkin virkamiesten. Kysymys on siitä, että ei kukaan tunne toisen elämää niin tarkkaan, että voisi toisen puolesta, eli tässä tapauksessa valtioneuvoston kanslia voisi Marinin puolesta sanoa, että sulla on tämmöiset ja tämmöiset etuisuudet. Kyllä jokainen haluaa ne itse tarkistaa, että mitkä etuisuudet mua koskee. Ihan vaan niin, että mikään etuisuus ei jää huomaamatta. Sitähän ihmiset tällä tarkastelulla hakee. Enkä mä voi pitää tätä näiden etuisuuksien tarkastelua niin kuin ylivoimaisen vaikeana Marinille, koska tässä kyseisessä laissa, mistä nämä korvaukset valtioneuvoston jäsenille, missä ne on todettu, niin siellä on vain kokonaista 8 pykälää. Että se on erittäin pieni laki.
Mutta en mä nyt ihmettele, kun tuossa, oliko se nyt vitsi, viime lauantaina, milloin se oli Marin tuossa Jonas Nordman showssa, niin hän totesi, että aamuun hänen parasta aikaa, että hän kuuntelee hyvää musiikkia ja syö aamupalaa. Että kyllä se varmaan on parasta aikaa silloin, kun voi nauttia aamupalaa, jonka joku muu kustantaa kuin hän itse. Näin. Verohallintohan on tullut tässä myöskin väliin, ollut hereillä ja todennut, että nämä Marinin kohdalla kysymyksessä olevat ruokailumenot ei kuulu verohallinnon määräysten mukaan verottomiin korvauksiin. Sehän tarkoittaa sitä, että viime vuoden veroilmoituksia, joka nyt ihan näinä hetkinä on Marininkin tullut antaa, niin hänen on tullut ilmoittaa nämä viime vuoden valtion piikkiin maksetut ruokailumenot. Eli ne on veronalaista tuloa hänelle, joita median tietojen mukaan on yhteensä vuositasolla noin 3600 euroa. Ja kun tätä 3600 euroa vertaa Yliviikarin kohdalla vuosina 2018-2020 aiheutuneisiin kauneudenhoitokuluihin yhteensä 4700 euroa, niin kyllähän tässä on niin kuin vakavammasta asiasta kysymys. Muistetaan, että tytti Yliviikari pidätettiin virasta tästä tällä perusteella. Näin. Et nyt tässä jää mielenkiinnolla odottelemaan, miten Marin luikertelee tästä asiasta. Todennäköisesti vain ilmoittamalla, kuten kaikessa muussakin, että hän ei tiennyt, että hänellä ei ollut oikeutta siihen, että hän valtion piikkiin ostaa näitä aamupalamenoja. Tässä tietysti sitten herää vähän kysymys siitä, että mitä Marin tietää? Tietääkö mitään? Siitähän ei ole mitään näyttöä, koska koko korona-ajankin hän on vaan toistanut asiantuntijat sitä, asiantuntijat tätä, että sieltä vaikuttaa, että valtioneuvoston kansliakin on hänen asiantuntijansa, jota hän uskoo enemmän kuin mitään muuta. Sillähän Marin on porskutellut koko tämän pääministeriöiden ajan. Hän on vaan toistellut sitä, mitä muut on hänelle kertoneet. Pointtihan tässä oikein, se oleellinen pointti tässä on se, että niin kuin kaikissa tämmöisissä julkishallinnon asioissa on se, että mitä Marinin olisi pitänyt tietää. Toinen pointti on vielä se, että jokainen vastaa omista asioistaan, myös omista menoistaan, omista asiakirjoistaan, kaikista. Ja jo vielä suurempi pointti on se, että jokaisen pitää tietää, että mihin nämä kaikki omat tekemiset perustuu, joista on jossakin säädelty tai määräyty. Et jos joku onneton valtion virkamies ja valtioneuvoston kansliassa kertoo, että sun perhe saa, Emma ja Markus saavat ruokailla valtion piikkiin, niin kyllä ihan täällä semmoisella keskivertoälykkyydellä varustettu ihminen, niin kyllähän se selvittää, että voiko tämä olla totta. Mutta vaikuttaa siltä, että Marin vaan tämmöiseen perus sosiaalidemokraattiseen tyyliin niin on niin kuin hihkunut, että jee, kansa maksaa.
Emmalle ja Markukselle ruuat ja minulle. Mutta eihän näin kukaan saa toimia pelkästä toisen sanomisesta. Kaikki asiat on tarkistettava itse. No nyt tässä jää sitten niin kuin odottelemaan, että miten nöyrästi tämä Sanna Tyttönen pyytää kansalta anteeksi tätä kansan verovarojen väärää käyttöä. Ja miten nöyrästi hän tulee palauttaa nämä hänen valtiolla maksattamansa menot sinne valtion kirstuun. Miten nopeasti ne kilahtaa sinne kirstuun takaisin. Kansahan pääsee tässä keississä nyt oivasti vertaamaan sitä, että onko sosiaalidemokraatti yhtä tunnollinen kuin keskustalainen. Eli että katsoko Marin aiheelliseksi erota ihan vastaavalla tavalla kuin teki Katri Kulmuni. Nyt menee sitten suupielet alaspäin. Surukseni mä totean, että ei Marinia erota mikään. Siihen eroamiseen, kun tarvitaan valtakunnan medioita, Yleä ja Helsingin Sanomia. Ne eivät tule antamaan kansalle sirkushuveja liittyen Marinin. Tästä mä olen ihan varma. Siltä jo vaikuttaa eilisen kohun jälkeen tänään, että asia on jo vähän niin kuin taputeltu. Ja ei kukaan enempää asian suhteen tule näkee vaivaa. Aika surullista. Sydämellisesti.